Tapion työpaikalla tehtaan tuotanto lopetettiin ja kaikki irtisanottiin. YT-neuvotteluissa työnantaja lupasi, että jos joku löytää irtisanomisaikana uuden työ- tai koulutuspaikan, hän saa käyttää kertyneet lomansa ja pekkaspäivänsä ja lähteä heti. Tapio löysi koulutuspaikan, mutta työnantajan mielestä Tapiota tarvittiinkin vielä tehtaalla. Työnantaja ilmoitti työkkäriin, että Tapio on itse irtisanoutunut. Tapio sai karenssin, menetti 3 kuukauden työttömyyspäivärahat ja oikeuden korotettuun työttömyysetuuteen. Työnantaja peri vielä Tapion palkasta vahingon korvausta, koska Tapio lähti kesken irtisanomisajan. Tiimiliitto nosti kanteen työtuomioistuimeen. Työnantaja päätti sopia ennen asian käsittelyä. Tapio sai irtisanomisajan palkkansa, vahingonkorvaus palautettiin ja karenssi purettiin. Koulutus toi Tapiolle uuden työpaikan. Minä pidän työstäni.